nythän on 3 viikkoa tasan niin kuin H-hetkeen ja tämän 3 viikon aikana ei oikeastaan enää pysty muuta tekemään kuin pilaamaan se, mitä tähän saakka on tehnyt. Nyt A, pitää pysyä terveenä ja sitten toisaalta B, niin ei kannata enää niin kuin ruveta ahnehtiin, ei määrää eikä vauhtia, vaan säilyttää se, missä tilanteessa nyt tällä haavaa ollaan. Että nyt mitä on pitänyt tehdä, niin se on tarvinnut tähän mennessä kyllä jo tehdä. On päässyt juokseen 2-3 kertaa viikossa ja on nyt varmaan ihan mukava pohjakunto on saavutettu. Ihan, että onneksi on vielä aikaa tässä harjoitella, että ihan on viimeinen päivä menossa. Kyllä mä uskon, että tässä hyvä tulee. On ollut vähän terveysongelmia tuossa, niin tasapainolla niiden kanssa ja semmoinen järkevä kumminkin, että pystyy osallistumaan, niin se on ollut sitten vähän haastavaa välillä, mutta sitten tuossa on ollut ystävien tukea ja semmoista, niin on saanut sitten hyviä vinkkejä, niin hyvin on mennyt. Minusta se on niin vaikea ollut pitää ne lepopäivät, että niin se tuntuu, että siitä tulee semmoinen niin tauti, että sitä on pakko lähteä vähän juoksemaan, kun tulee hyvä olo, niin sitten niin ei sitä malttaa pitää niitä taukoja, mutta menee riittävän pitkästi. 30 kun juoksee, niin kyllä sitä sitten malttaa pari päivää pitää vapaata. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen, että jos 7 tuntia pääsee, että se on hyväksytysti suoritettu se maraton. No mun tavoite on ainakin se, että mä pystyn osallistumaan siihen, että mä oon terve silloin, kun se maratonipäivä koittaa. Ja jos siinä tulee keskeytys, niin siihenkin pitää varautua etukäteen. Ettei mieluummin sitten, jos tulee joku kramppi jalkaan, niin tajuaa keskeyttää, että ei käy sitten huonommin. Olli on antanut hyviä vinkkejä siihen alkuharjoitteluun ja miten pitäisi mennä. Että korostanut sitä, että juoksemisessa on tärkeintä se, että juoksee. Eipä siinä sitten muuta, että niinhän se on. No nythän näyttää siltä, että viime kertaan verrattuna niin juoksijoiden tilanne on selvästi parempi. Sarikin on ollut paremmin niin terveenä ja niin kuin kuultiin äsken, niin päässyt harjoittelemaan ja juokseen. Ja Kaukohan on kaiken aikaa ollut onneksi pysynyt terveenä ja juossut tosi paljon. Ja mielenkiintoinen projektihan tämä on ollut näiden kanssa pitää yhteyttä ja kuulostella, että miten mennään. Et tietysti tietyllä tavalla pettymys on ollut se, että Sarilla on ollut aika paljon sitä vaivaa, jalkavaivaa ja sairautta ja muuta. Toisaalta taas sitten on iloinut siitä, että Kaukon kehitys on ollut aivan huikea, siis kun ajatellaan missä tilanteessa hän juoksijana oli 5 kuukautta sitten ja missä tilanteessa hän menee Roomaan, niin sehän on aivan niin kuin mahtava ollut se kehitys. Jotakin salaisia vinkkejä tuossa kun lähdetään hengenluomislenkille kohta, niin voidaan heittää, mutta kyllä nämä tuntuu olevan aika realistisia niin kuin oman tasonsa suhteen, että millä tavalla kannattaa lähteä liikkeelle. Ja mä uskon, että ne klaaraa tämän homman kyllä ihan hyvin. Mutta mä veikkaan, että maaliskuun 22. päivä Roomassa ei vielä ole mikään kuuma ilma, lämmin kyllä, mutta ei kuuma. Että varmasti on helpompaa ja mukavampaa juosta kuin tämän hetken tässä nollakelin Suomessa, mutta keli tulee varmaan olemaan erittäin miellyttävä, semmoinen joku 20 plus 20 ja aurinko paistaa, niin mikä se mukavampaa.